Mukavaa päivää. Mun täytyy... Täytyy laittaa tää tuleva palvelin tästä päälle. Meille on tullut postia jostain perintätoimistosta. Tän niinku... Mitäs meidän pitää maksaa? 3352. Mistäs meille on tullut? Jaa, tää on näitä. Kerkäsinköhän mä painamaan? Advances. Super. Mitä mä löytäisin? Täällä on tota... Näin ne täällä hoituu, se meni roskikseen tää vähän pätki, kun... Jos ei kerta ole rahaa, niin ei ole rahaa. Mikä tän pääsee? Millä täällä pääsee IP vaihtamaan? Se on väärin edelleen. Miten tää menee näin ihmeellisesti? Niin, toi pitää laittaa enter. Menikö se nyt oikein? Toi pitää muuttaa 1.1. Ai ai. Olikohan toi nyt ykkösessä vai kakkosessa, kun mä en muista. No, katsotaas tässä vähän. Pasi on saanut tällaisen ison postin. Mä en tiedä. Tää tuntuu tällaiselta pehmeeltä paketilta ja tota... Tämä on paita. Kokeillaan tällaista paitaa. Joo, tällainen keltainen paita tuli. Joku lähetti mulle paidan. Kiitos paljon. Tämä on ihan... Hyvä paita, se pitää laittaa pesuun. Täällä ei lue mitään. Joku tän on mulle lähettänyt. Kiitos.
Mitenköhän mä mä oletan, että toi on ykkösverkossa. Tehdään silleen, että vaihetaas tosta toi tonne ja käydään tuolta tietämyslaitteelta katsomassa, että saadaanko me edelleen etäyhteys tänne. Jopa se mölis siellä. Mikäs täällä oli tämä tuolta tollanen selain ja mikäs se olikaan? 192.168.2. Ei se nyt sitten vastannutkaan. Eli se on silloin kakkosverkossa oltava toi hommeli. Joo, ei se, kun en muista mihin se on kytketty, sehän tässä nyt on, kun... Mitäs sä teet siellä? Häh? Mitä sä teet siellä? Sä oot taas jotenkin niin syyllisen näköinen siinä. No? Miksi sä näytät noin syylliseltä? Häh? Miksi sä näytät näin syylliseltä? Häh? Syyllisen näköinen ötökkä. No, me syömään. Onko nälkä? Kattokaa muuten, miten syyllisen näköinen. Jotain tää on täällä nyt tehnyt. Jotain oot tehnyt. Mitä sä oot tehnyt? Häh? Onko nälkä? Kyllä se jotain se on oikeasti tehnyt, mutta en tiedä mitä. En mä kyllä jaksan nyt hirveästi tässä säätää. Laitetaan toi takas tonne noin. No se on siinä. Nyt sen pitäisi nimittäin... Aha, täällä on jotain. Mennään katsoa uudestaan. Ai, ai, ai. Ei muuten vastaa, eikö vastas. Sieltä se löytyy. Kattokaa nyt. Sieltä se löytyi toi tietokone. Remote control ja power control ja power off. Kuulitteko te? Se sammui se suhina saman tien siitä, kun pistettiin se kiinni. Nyt pitäisi keksiä joku systeemi tuohon
Joo, mäkin haluaisin pörssisähköä tänne, kun sitä pystyisi niin tietyllä tavalla... No, tästä oli astianpesukoneelle, nyt se jatkaa. Sillä pystyisi jippoilemaan tosi paljon asioita. Missä se nyt oikeasti on? Tossakso. Joo, kyllä, näin se menee. Sitten joutuu kyttäämään, mutta sillä pörssisähköllä saa oikeasti, sillä saisi tosi paljon halvennuksia. Esimerkiksi tänään on muuten kallista sähköä. Mutta entäs huomenna? Hei, tossa... No, ei se kyllä mitään halpaa. Mun mielestä 10 senttiä kilowattitunti on kallista, mutta näin niin kuin meikäläisittäin nykyaikana ajateltuna, niin nyt tuossa yöllä niin olisi 1:ltä alkaisi 11.17. Kallista on muuten sähkö nyt. Mutta silti, jos mulla olisi pörssisähkö nyt, niin mä käyttäisin sitä sähköä, niin mä käyttäisin tänään, jos tarttisi niinku saunoa tai jotain, että eihän, nythän mä pesen tuossa astioita, että tuossa palaa nyt sitä sähköä taas. Jos mulla olisi pörssisähkö, niin nämä tällaiset operaatiot muuten siirtyisi oikeasti tuonne kyseisiin aikoihin. Ja sitä paitsi tuollaiset astianpesut, niin pystytään veivaamaan. Toihan oli halpaa oikeasti, siis kelatkaa, hei, 30. lokakuuta, niin kello 00 viiva, sanotaan, että 8 asti, niin kuin ollut puolesta yöstä aamu 8, niin alle 4 senttiä kilowattitunti. Sitten se on siitä lähtenyt pompsahtelemaan. Kun tollaisia taukoja tulee, niin silloin kannattaisi hyödyntää justiinsa se sähköhinta. Ja sitä voi vaikka latailla vähän akkuukin talteen ja näin. Et kyllä tässä mahdollisuuksia on, mutta se on taas tuo kerrostaloasuminen on yksi sellainen paska mun mielestä, että siellä ei pysty tällaisia juttuja tekemään. Meillä on lehmäkaarti tuolla eduskunnan ministeriaitiossa huutaa, että säästäkää, tehkää sitä ja aloittakaa säästötalkoot, niin eihän, kun ei pysty, kun ei oikeasti pysty yksinkertaisesti kerrostaloissa tai missään säästämään mitään, kun se on tehty niin helvetin vaikeaksi siellä. Pese työllä pyykkiä, niin vittu joku naapuri huutaa, että joo, lorina kuuluu ja häiritset muita. Se on ihan paska asumismuoto koko kerrostalo. Ei koskaan tiedä, että sellaiseen pierukuutioon joskus joutuisi, mutta mä oon nyt pysynyt erossa. Mä oon 97 vuodesta asti ollut niin kuin erossa kerrostalosta ja kerrostaloista. Ei ole henkilökohtaisesti tarvinnut sellaisissa paskakuutioissa olla. Nyt ei ole tarkoitus pahoittaa kenenkään mieltä, ketkä asuu siellä sellaisissa kuutioissa, mutta mä en vaan sellaiseen sovellu. Mä oon vaan niin kuin jotenkin... Mä olen sitä mieltä, että jos mä pesen astioita, niin mä pesen astioita, ja jos mä käyn suihkussa, niin mä käyn suihkussa, ja pianonsoitosta mä voin sen verran tinkiä, että sitä soitetaan päivällä, mutta nämä tällaiset normikuviot, niin kuin normaalit elämän äänet, esimerkiksi paskalla käyminen on mun mielestä yksi, mikä ihan normaalia elämänkäyntien elämää niin ja elämän ääniä. Niin siitähän joku yksi ördö valitti, se asuu muuten vielä siinä samassa paikassa siellä Liipolassa, siellä itsemurhakuutiossa. Tämä yksi taksikuski siinä huippukatu 3-5.
siinähän se asustelee. Ja se valitti siitä, että mä käyn suihkusyöllä. Ja sitten kun mä kävin tupakalsin parvekkeella, niin se valitti siitäkin, vaikka ei se mitään rymyjäisiin pidetty. Kyllä mä sitten läksiäispileet pitelin siellä, vähän kuuntelin musiikkia ja näin poispäin, mutta se on sitten toinen juttu. Niin kyllä mä sanoisin, että sellaisiin kuutioihin oikeasti asustelemaan, niin ei se ole ihmisen paikkaa. Sellainen. Niin munkin mielestä pitäisi käydä saada käydä suihkussa ja vessassa jossain. Mutta kun jossain taloyhtiössä ei saa kunnolla vetää vessan pönttöön, en mä lähde sellaiseen leikkiin oikeasti. Ja sitten on nämä, mutta kun siellä on niitä urpoja, mitkä valittaa niin kuin kimpassa isännöitsijälle, ja isännöitsijälle jää sellainen mielikuva, että se on niin kuin jotain poikkeavaa toimintaa, kun ne ei ymmärrä sitä, että joku saattaa kulkea yhden aikaa yöllä tai jotain. Ei se tarkoita sitä, että siellä hillutaan tai mölytään tai hakataan oviin, mutta jos siinä joku kulkee, niin hissillä mun käsittääkseni saa kulkea, niin sekin häiritti yhdessä talossa muuten yhtä jengiä, kun meni hissillä. Kuuluu kuulemma hissin kolina niin pahasti, niin se menee kuulemma unet sekaisin. Et en mä tiedä tällaisia ääliöitä, mitä täällä on maailmaturvoksissa, niin mä yritän pysyä mahdollisimman erossa näistä ääliöistä. Jotenkin vaan tulee mieleen, että en mä voi käsittää tätä touhua, mutta siis... Mutta parempi kuin pysyy erossa tollaisista pöntöistä, niin jokainen saa mun puolesta asua missä huvittaa, mutta mun ei ole mikään pakko toistaiseksi lähteä ahtautumaan tollaisten ihmisten seuraan, mitkä häiriintyy siitä, että joku hissi kulkee tai joku käy suihkussa tai jotain tällaista. Niin näitä nyt oikeasti on näitä ihmisiä aika paljon, mitä mä oon huomannut, että se on mennyt pahempaa suuntaa koko aika. Aina on joku, mikä urpoa. Mutta sitten tietysti, kyllä mä oon sellaisiakin kerrostaloja nähnyt, missä on niin kuin hyvä semmoinen meininki. Että ei kukaan ei häiriinny millään tavalla, vaikka mitä tapahtuisi. Tällaisia taloja pitäisi olla oikeastaan enemmän. Tai lähellä tällaisia asukkaita pitäisi olla enemmän. Ei se tarkoita sitä, että siellä kirveellä pitää hakata seinää palasiksi tai jotain, jos ääntä kuuluu tai tälleen, että se olisi niin kuin hyväksyttävää toimintaa. Tuohan joka tietysti jonkunnäköinen raja joka asiassakin, mutta jos niin joku haluaa keittää kahvit vaikka 12 aikaa yöllä, niin ei se kahvinkeittimen ropina nyt oikeasti saa ketään häiritä. Mut täällä on niitä häiriintyneitä niin paljon. Mut hei, kiitoksia paidasta ja näin poispäin. Nyt mä en enää... pystykään tuolle koneelle tekemään mitään. Tässä se kone on etähallinnassa. Sen saa siitä päälle, jos halutaan. Ei. Itsehän tämä muuten tämä viesti osoitteesta. Katsotaan, päästäänkö me tänne. Miksi me muuten enää päästä? Jotain ihmeellistä tapahtui. Jotain kummaa tapahtui. Mä en enää pääse siihen tiettyyn moodiin käsiksi. Katsotaan, onnistuuko se sitten täältä. Tuolta. Eikö teidänkin mielestäni hyvä käyttäjätunnus ole admin ja salasanakin on admin, eikö se silloin ole hyvä? No niin, nyt. Aha! Vaihda salasana. Juuri käyttämäsi salasana löytyy tietosuojaloukkauksesta. Googlen salasanojen ylläpito suositteli, että vaihdat sen. Ahaa, Google on sitä mieltä, että tällainen admin ei olekaan nyt sitten niinkö... Se ei siis olekaan mikään hyvä salasana. Joo. Onpas ihmeellistä, että tämä admin ja admin... Mä luulin, että mä oon ihan ainoana ihmisenä maailmassa keksinyt
tällaisen administraattorin salasanan ja käyttäjätunnuksen. Mä en taidakaan olla ehkä sit ihan ainoa. Mutta kyllä minä jatkan. Tämä on niin hyvä muistaa, että tämä on helppo. A:sta on hyvä alkaa ja D:llä on hyvä jatkaa, niin en mä sitä nyt ihan äkki tässä rupea vaihtamaan. Kyllä mun mielestä internetti perustuu luottamukseen ja ihan kaikissa niin kuin pankkipalveluissakin niin toimintamme perustuu luottamukseen, siksi meidän pitää tuntia toisemme. Niin tämä salasana on vähän samanlainen, että ai niin, sellainenkin salasa. Onkohan se laatikko muuten olemassa enää? Onkohan sinne tullut sähköposti? Ja niin, mulla muuten oli sellainen salasana. Oli. En mä tiedä, onko se poistunut. Jos se on olemassa, niin ei mulla missään klienteissä mä en sitä lukea. En mä edes muista salasanaa sinne. Joo, joskus oli muuten sellainen. Kyllä mä muistan sen. Se oli alun perin perustettu yhtä vakuutusyhtiötä varten, kun siellä joku palveluhenkinen ihminen sanoi, että ei saa kiroilla, kun mä sanon, että onhan tämä nyt perkele, kun ei joku asia hoidu. Minun ei tarvitse kuunnella toillaista. Jatketaan sähköpostilla, laita minulle sähköpostia. Niin minä sitten päätin, että olkoon sitten sähköposti osoite tällainen, niin jatkoimme sitten sähköpostilla. Siitä se ei sitten valittanut jostain syystä, en tiedä. Tämä on niin ihmeellinen tämä maailma nykyään, että ei voi käsittää. Ja kun tuo ministeriaitiokin on niin mun mielestä pölhöjä päätöksiä tekemässä, niin on tämä oikeasti aika synkkä tämä maailma. Sen takia tätä pitäisi saada parannettua vähän parempaa suuntaa ja näin. Tässä on muuten muistikortti. Muistikortin lukija. Tälleen vaan nyt valitettavasti. Mä muistan muuten, mä ostin tämän Oulun. Olikohan se verkkokauppa? Ei se ollut verkkokauppa, kun se oli Oulus, oli joku. Mikäköhän se olisi ollut? Oulus oli joku kauppa, tietokoneliike. Mikäköhän ihme se oikeasti muuten oli? Se ei ollut Gigantti, mutta se oli joku. Mikäköhän ihme se putiikki olisi ollut? Olisiko se sittenkin ollut verkkokauppa? Onko se Oulus verkkokauppa? Kyllä se oli toi Pauhaus Oulu, joo. Siinä mä kävin. Niin mä olin silloin 2012 siellä Lapin kiertueella. Mun tekisi mieli uusiin ne sovellukset jonnekin, mutta kun niissä on niin paljon tekijänoikeusalasta matskua, niin ei oikein ole voinut niitä julkistaa. Ja ne ohjelmatkin on aika hapokasta kamaa, että en mä tiedä kannattaako niitäkään enää. Tai en mä tiedä, mä silleen häpeä sitä, yhtään sitä touhua, mitä silloin oli. Se oli sitä aikaa ja silloin mentiin silleen ja mitä sitä sen kummemmin salailemaan. Sehän oli hyvinkin julkista toimintaa, että viinaa juotiin ja kaljaa juotiin ja vedettiin lähetyksiä ja sikailtiin ja sekoiltiin. Se on ihan normimeininkiä periaatteessa, mutta se on nyt silleen taakse jäänyt tämä elämä, että ei nyt enää jaksa sellaista rilluttelua harrastaa, mitä silloin mentiin, mutta voisi ne jonnekin, joskus jotenkin voisi uusia kyllä niitä ihan muistellaksemme vanhoja joidenkin mielestä kunnon aikoja. Mä tiedän, oliko se niin kunnon aikaa, mutta hauskaa oli kyllä, se täytyy sanoa, oli tosi mukava kyllä kiertää ympäri Suomea ja nähdä ihmisiä. Ja kyllä siellä niin kuin ihmisiä oli moneen lähtöön, osa oli sitten kuppikuntaa, että ne kupitteli siinä ja osa oli sitten ihan selvippää ja osa antoi tavaroita ja osa halusi tulla muuten vaan juttelemaan siihen. Se oli oikeasti aika antoisaa aikaa siis silleen niin kuin nähdä ihmisten mietteitä ja kuulla niitä ja vaihtaa ajatuksia. Niin tämä tuli Oulusta sillä reissulla, tämä muistikortin lukija, mutta tämä ei esimerkiksi lue, tämä muistikortin lukija ei lue noita näitä tämän päivän kortteja, että siinä mielessä toi on vähän
niin kuin huono muistikortin lukija. Se ei osaa lukea, se on se Stanu muuttunut siinä ja näin. Mä pesen ton koneellisen tos pyykkiä ja mä rupean kattelemaan kohta 7 uutiset. Ei muuta kuin hei, jatketaan harjoituksia. Muistakaa äänestää Pasi Viheraho eduskuntaan. Muistatko mä sanoin jo, että muistakaa äänestää Pasi Viheraho eduskuntaan. Onko sulla Hollolan kämpiltä ruokavinkkejä tallessa? On, ja mähän oon niitä uppailukin välillä tossa. Mutta hei, muistakaa äänestää Pasi Viheraho eduskuntaan.